tervehdys. Tässähän kävi nyt niin, että kun Olkiluodon ydinvoimalasta tuli uutisia, että siellä on poikkeuksellinen häiriötila, niin hetken ehdittiin jo pelästyä, että ei kai nyt sentään Olkiluoto kolmonen ole yllättäen päässyt valmistumaan. Mutta ei hätää, kyseessä oli vain liian lämpimäksi päässyt vesi, joka hetkeksi nostatti säteilyarvoja ja nyt on kaikki taas kunnossa ja sunnuntaina pitäisi myllyn pyöriä niin kuin ennenkin. Tällä viikolla on nähty, että vihreistä löytyy nöyryyttä suunnilleen yhtä paljon kuin nousuhumalaisesta nurmoolaispainiasta. Nimittäin perustuslakivaliokunnan lausunnon jälkeen vihreät ovat unohtaneet tähän adventtiaikaan kuuluvan viisauden: nöyryys ja hiljaisuus on valtasi salaisuus. Vihreillä on ollut nieleksivistä sen kanssa, että kaikesta huolimatta perustuslakivaliokunta päätyi toteamaan ulkoministeri Pekka Haaviston syyllistyneen lainvastaiseen menettelyyn, mitä ei voida pitää vähäisenä, ja siitä syystä antoi hänelle moitteet. Näin jälkikäteen vihreät on tietysti tehnyt kaikkensa häivyttääkseen tämän sinänsä yksinkertaisen sisällön, mikä perustuslakivaliokunnan rapsuissa oli. Yleensä on ollut tapana rapsujen jälkeen ottaa vähän niin kuin opiksi ja jatkaa matkaa eteenpäin. Mutta mikä siinä, mukavahan se on vaikka Puolalle ja Unkarille käydä viisastelemassa oikeusvaltioperiaatteesta, vaikka joskus unohtuu, että Puolassa ja Unkarissa on muuten edelleenkin perustuslakituomioistuin. Tässä kaiken hässäkän ja suhmuroinnin keskellä on ilmeisesti päässyt unohtumaan, mistä tapaus Haavistossa alun perin oikeastaan oli kyse. Kysehän oli siitä, että ilmeisesti perussuomalaisten pelossa hallitus ei uskaltanut tehdä päätöstä Al-Holin leirillä olevien suomalaisten kotiuttamisesta. Ja siitä syystä päätöstä yritettiin ikään kuin tuuppia virkavastuulla virkamiesten tehtäväksi. Ja tästä sitten koko härdelli sai alkunsa ja konsulipäällikkö Pasi Tuomista yritettiin siirtää muihin tehtäviin ja niin edelleen tunnetuin seurauksin. Mutta kumma kyllä, sitten kuitenkin joulukuussa, kun hallitus vaihtui, niin tuo mainittu päätös kyettiin saman tien tekemään ja sen jälkeen sieltä ensimmäinen kone tuli ihan muutamassa päivässä. Et ei se nyt niin vaikeeta ollut, kun vaan toimeen tartutaan. Sote-uutisia. Kuten viikolla on kuultu, niin sote-esitys on jätetty eduskunnalle. Miten onkin sellainen olo, että olisin joskus aiemminkin kuullut tämän uutisen, nimittäin sotestahan on päästy sopuun ainakin 6 kertaa, ellei peräti 7. Et ans kattoo nyt, kuinka soten tällä kertaa käy. Entinen työministeri Jari Lindström on saanut töitä. Onnea vaan, Jarppa, se on ihan mahtava juttu. Ja nyt on ainakin selvinnyt, että kohta puoliin alkava kuntien työllisyyskokeilu, jossa Jari Lindström on siis projektikoordinaattori, on työllistänyt ainakin 1 ihmisen. Hyvä alku siis. Ja lopuksi urheilua. Ranska arvottiin samaan karsintalohkoon jalkapallon MM-karsinoissa Suomen kanssa. Ja tämä tietysti asettaa Suomelle pieniä vaatimuksia. Nimittäin kun Ranska hiljattain kaatui B-maajoukkueella maaliin 2-0, niin voi olla, että nyt kun Ranskaa vastaan pelataan oikein virallisesti ja MM-karsinnassa, niin Suomi saattaa joutua laittamaan näihin karsintaotteluihin peräti 1. joukkueensa. Ei muuta kuin oikein hyvää joulun odotusta. Nöyryys ja hiljaisuus.